Kepen katulittaa riimiin. Liian kova meno nappais tutista kiinni. Hampailla purista siitä niin. Teidän lampailla paikka mis tutista piiris. Mä meikä kova jäbä, mutta mä kuuntelen vittuiluu. Enkä halus olla vittumainen, mutta kun kuumeneni luisuu. Pimeelle puolelle niinku Anakini. Siis on musta valo, mut missä se lukee? Tästä pitäis muka jotain oppii vaan. No mä koitan sanoiks se pukee. Onko vaan onnea vastaan taistelu? Mua ei nappaa paska haistelu. Mutta turhaan vastakkainen tuu. Musta valkoisen faktat painettu. Kepe lyö sulle luuta kurkkuu. Mä oon faka, muuta Turkuun. Itse murha luukkuu. Pisteet multa uupuu. Suuta suppuu, turha suuttuu. En haluistas lattioit sulla luuttuu. Mut musta tuntuu, et tiedätte kun tää lähtee käsistä. Naamas nippasee väkevästi. Näette tähtiä, äkäsenä kiräkäsen päälle. Räpit mutta päälle kävis, jos on vältettävis. Mut sun paskaset puheet mä nää niiden läpi. Mut et oo sen arvon, en mä säätää mun röystyset. Ja hymyilen, kun ei mene kauan siihen, et syttyy ne. Kerro hei mitä sit keksis. Kyllä täs huipullekin ehtis. Olisko ok Tetris? Palaset kohdilleen, totta kai sit ois messis. Saatte sopii. No siis tähtien synty ja kuolema ovat universumin ikuisen kierron ytimessä. Nakaji-prosessi, joka muovaa galakseja ja taseatsiseja sukuhiuksia ja luo edellytykset edelleen. Yes! No niin, menihän se. Yes. Vihdoin ja viimein. Kiitti.